Tervetuloa Herätysliikenteen ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraana tänään on Kristal Valtanen. Tervetuloa Kristal. Kiitos. Tämä on meidän toinen ohjelma ja, ja tässä toisessa ohjelmassa me käymme läpi hyvin tärkeisiin tällaisiin hengellisiin asioihin. Yksi, mistä aloitamme, on sana herätys. Ja mm -hmm. sitten menemme siitä eteenpäin. Mutta ot ottaisin tähän ihan heidän kunniaksi sen, että sinulla on sellainen vaihe, että sun, sinulta mennäsi mennä näkö. Mm -hmm. Kerrotko sen, mitä, mitä sinä tapahtui? Joo. No, mä olin varmaan vähän liikaa tehnyt töitä semmoisella passiivinäytöllä. En tiedä, mitä siinä tapahtui, mutta yhtenä päivänä sitten menin tällaiseen. Kauppaa ja mun silmissä alkoi ihan hirveä niin kuin viilto ja poltto kesken kaikkea Ja, ja tota, mä olin aivan kauhuissani, että mitä tämä on, mä en ole ikinä kokenut tällaista. Ja sitten menin optikoille. Mä olin silloin Englannissa, kävin useammalla optikolla ja ne sanoivat että näkö on nyt menossa. Äkkiä lasit ja, ja puolen vuoden päästä pitää olla sit jo todella paksut lasit, että kun se tässä iässä lähtee. Ja sitten Suomessa kävin myöskin useammalla optikolla ja tuomion sanat tuli sieltäkin. Että se oli todella masentavaa ja, ja mä ajattelin, että mä en, mulle ei nyt sovi nämä lasit, että jollekin ne ehkä sopii, mutta mulle ne ei nyt sovi, että mä en kyllä halua. nyt uskoa tätä tuomioa, että, että, kerta kaikkiaan minä en suostu tähän. Että mä otan ne lupaukset raamatusta ja mä rupean julistaa niitä näille silmille. Kerran tämän sanotaan, että, että hän on Herran meidän parantajamme ja hän on kantanut meidän synnit ja meidän sairaudet ja hänen haavojensa kautta me ollaan parannettuja, niin mä sitten aloin harjoituttaa tätä juttua, eli mä julistin vaan mun silmille sitä, että Jeesus on parantaja. Ja tota, oli mun sitten siinä lasit, mutta en mä niitä paljon sitten halunnut, kyllä mä niitäkin sitten käytin vähän, mutta en halunnut käyttää. Ja sitten mä menin puolen vuoden päästä tota, tarkastukseen, niin ne ihmetteli, että miten tämä on mahdollista, että sun silmät on parantunut. Että kyllä mä siinä sitten tein vähän tämmöisiä silmäharjoituksiakin, että sekin täytyy vielä tähän sanoa. Että. Mutta että mulle se puhuu siitä, että, että joskus se parantuminen voi olla prosessi ja se ei aina tapahdu heti, mutta kyllähän me lääkkeitäkin otetaan kuuri. Mm. Että parantuminen monesti tapahtuukin niin kuin asteittain. Ja se raamatuskin, me nähdään ne kymmenes pitaalista. nehän matkalla kotiin huomasi olevansa terveitä. Mm ja sitten sieltä joku palasi kiittämään Jeesusta. Että ihmeet tapahtuu hetkessä, mutta parantuminen voi olla myös prosessi. Ja tähän mä haluan rohkaista meitä kaikkia, että ei anneta liian helpolla periksi. Joo, joo. Että mulle se oli siinä kohtaa vahvistus. Ja myöskin vahvistus siitä, mitä rukouksella saadaan aikaan. Joo. Myöskin, että se tulee terveeksi. Tuota, äh, äh, sä opiskelit siellä Englannissa. Mm. joka päättyy siihen, että sä suoritit tohtoritutkinnon siellä ja, ja ä, sinulla oli mielenkiintoinen väitöskirjan aihe. Käytkö sitä läpi? Siellä on ilmeisesti sellainen ä, vapaus valita, ä, mistä aikoo kirjoittaa väitöskirjan. Käytkö sitä vähän läpi? Joo, eli lähdin sinne sitten, kun mä olin kahdeksan vuotta tehnyt todella paljon työtä tuolla kentällä ja tuli semmoinen oma jano ja, ja semmoinen valtava, että et, et Jumalalla on jotain enemmän, mä haluan löytää tämän. Ja mä lähdin sitten sinne oikein hengelliseen raamattu kouluun ja päädyin sitten Exeterin yliopistoon. Ja todellakin siellä sitten väittelin ja tota, se on erilaista siellä Englannissa se teologian opiskelu, eli sä saat siellä valita, mitä sä itse luet. Ja sulla voi olla oma vakaumus ja sulla on oikeus pitää se vakaumus. Mm. Olit sitten muslimi tai ateisti tai kristitty, kunhan sinä vain pystyt tuottamaan jotain originaalia, ainutlaatuista materiaalia ja perusteleen sen sillä tasolla. Ja tämä olikin sitten todella mielenkiintoinen seikkailu taivaan isän kanssa. Mä sain semmoisen lupauksen ensi Suomessa ja sitten Englannissa, että jos sulla on uskoa, niin taivaan isä maksaa sun opiskelut. Mä tartuin siihen ja aivan ihmeellistä. Mä sain todellakin stipendit, mitkä kattoi ihan kaiken. Niin, että me tehtiin vielä valmistujaismatka ja sitten oli kaikki rahat käytetty. Että välillä oltiin äärirajoilla ja mulla oli lupaus, että, että hän vie mut läpi. Ja siinä oli aika monta uskon kohtaa, että yhden kerran mä miehelle sanoin, että nyt riitti, että nyt mä tuu Suomeen ja tämä jää tähän, että mä en enää jaksa veivata. Sitten mä sanoin lopuksi, että paitsi jos profeetta hyppää jostain puskasta mun eteen, mä laitoin puhelimen luurin alas tai kännykän kiinni, mikä se siinä kohtaa oli, ja puhelin soi, ja siellä oikeasti oli profeetta, joka sanoi, että God doesn't let you work go unfinished. I don't know what this means, but I have to call you. Ei anna sun työs jäädä kesken, että en tiedä mitä, merkitseekö tämä sana sulle jotain, mutta oli vaan pakko soittaa. Ja tota, Herra armossa vei mut läpi ja manan kaiken kunnia ja kiitoksen siitä Jumalalle. Ja mä lähdin tutkimaan herätyksiä ja, ja tota, ihan sieltä pietismista kaikki isot englannin herätykset asuissa kadulle asti varmaan enemmän ja vähemmän ja sain oppia paljon siinä ja sitten kyllä kävin myöskin muita kursseja siinä kohtaa mulla oli oma iso sisäinen prosessi Jumala teki syvää työtä mun elämässä ja Sä valitsit tämän herätyksen aiheeksi mm. ja, ja tuota, äh... Ja nyt kun tänä päivänä puhutaan ja Suomessakin odotetaan herätystä kovasti, niin on, on hyvä, että sä käyt tätä sun prosessia, kun sä teit sen väitöskirjan, miksi, miksi sä, valikoit sen ja, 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 mitä kaikkea herätysterminä tarkoittaa. Joo. Joo, tämä on hyvä kysymys, koska tota, meillä Suomessa on tämä yksi sana herätys ja sitä käytetään niin kuin aika monesta jutusta ja ihanaa, että siitä kuitenkin puhutaan. Se on tosi hienoa ja me odotetaan sitä. Mutta Englannissa on monia sanoja, esimerkiksi awakening. Silloin me puhutaan niin kuin, että uskovat herää. Jotakin tapahtuu heidän sydämessä, heillä tulee janoa, tuntee enemmän Jumalaa, kohdata häntä, tehdä tilaa pyhälle hengelle seurakunnan keskellä, janotaan nähdä hänen ihmeitä. Siellä on myöskin sitten tämä termi revival. Silloin me aletaan puhua jo enemmän, että tapahtuu jotakin sellaista, että ne ihmiset, jotka ei tunne Jumalaa, niin nekin rupeaa kiinnostumaan niin kuin hengellisistä asioista. Että se hengellinen ilmapiiri alkaa muuttua. Ja jos seurakuntaa on ennen ollut joku merkityksetön paikka, niin yhtäkkiä siitä tuleekin tärkeä paikka. Tämä saattaa tapahtua jossain kylässä tai kaupungissa tai isommassa mittakaavassa. Sitten on revivalism. Se on tällaista ihmisen omaa kampanjointia, voidaan pitää isoja kampanjoita, mutta se on enemmänkin niin kuin ihmisestä lähtevää. Että oikea herätys tulee todella Jumalalta. Me ei sitä voida tehdä eikä ottaa, se on pyhän hengen työ. Me voidaan vaan valmistaa maaperää, niin kuin maanviljelijä valmistelee maaperän, että sato tulisi. Mutta se on Jumalan teko. Ja tota, sitten on vielä termi Transformations, ja silloin me aletaan puhua todella isoista asioista. Me aletaan puhua kansakunnasta kuinka Jumala ravistelee koko kansakuntaa. Ja tämä on minusta todella innostavaa. Siis se, että kun Jumalan karfa rukoilee, niin miten koko kansakunta voi muuttua. Ja tätä on ihan tapahtunut 2000-luvun taitteessakin maailmassa. Uutisethan meille ei kerro tästä, mutta todella monessa maassa on tapahtunut merkityksellisiä asioita. Ja tämä toinen aikakirja 7.14, niin Tämä on toteutunut niin konkreettisesti, jos mä saan lukea, että. Jos silloin kansani, jonka olen ottanut omakseni, nöyrtyy ja rukoilee, kääntyy minun puoleeni ja hylkää pahat tiensä, tämä on sitä maaperän valmistelemista meidän puolelta, niin minä kuulen sitä taivaaseen, annan sen synnit anteeksi ja teen sen maan jälleen terveeksi. Eli ihan maaperää myöten, esim. Almolongassa, Kuotemaalassa, uskovat alkoi todella taistella ja rikollisuus loppu, vankilat saatiin sulkea ja maaperä rupesi tuottaa satoa. Et jos ennen vaikka porkkanat oli tämän kokoisia, niin yhtäkkiä onkin tämän kokoisia. Ja rekka sitä saatiin sitä ruokaa kuljettaa ympäri maailmaa. Sitten viisaat ihmiset tulee tutkimaan, että mistä tämä nyt niinku johtuu. No, se johtuu just tästä, että Jumalan kanssa alkoi rukoilemaan. Ja paljon olisi näitä esimerkkejä. Myöskin Eskimoiden parissa siellä Kanadan pohjoisissa alueilla. Siellähän oli paljon tällaista masentuneisuutta, mitä me nähdään Suomessa. Paljon rikkinäisyyttä ja ongelmia perheissä. Väkivaltaa, hyväksikäyttöjä, juomisongelmaa. Ja kun siellä alettiin todella rukoilemaan, Jumala puuttui asioihin, niin ihmiset on eheytynyt, parantunut. Puutteen ja köyhyyden sijaamista oli kärsitty, niin maa alkoikin tuottaa satoa ja marjoja. Metsästys ja kalastus alkoi tuottaa, koska eläinkanta ja kalakanta kasvoi. Ihan luonto reagoi, että Jumala todella haluaa tehdä maan terveeksi. Se oli varmaan, kun sä tutkit näitä herätyksiä, niin se oli samalla sulle kokonaan kasvua. Sitten myös se ymmärsi, mikä on tämä Jumala ja Jumalan valtakunta. Niin, hän on niin suuri, Joo. hän on niin valtava. Aivan. Jumalalla ei ole rajoitteita. Kyllä me ollaan vaan niitä ainoita rajoitteita siellä. No, sitten se valitsit siitä tutkittavasta aineistosta yhden tällaisen herätyksen, joka on nyt hyvin tunnettu. Eli, eli tavallaan pelastusarmeija, sen synty ja juuret. Käytkö läpi sitä? Hmm. Joo, siihen se sitten päätyi, kun piti aina vain kaventaa ja kaventaa ja kaventaa. Ja, ja se oli todella huikeeta, mitä sitten siinä kohtaa tapahtui. Ja siinäkin oli tilanne, että, että metodismi oli ollut niin kuin tosi voimallinen vaikuttaja Englannissa. Aivan sitä myöten, että viisaat siellä sanoo tutkijat, että Englanti säästyi tällaiselta tapahtumalta, mikä tapahtui Ranskassa, kun oli Ranskan vallankumous, herätyksen tähden, koska se herätys oli niin valtava mitä tapahtui John Weslin seurauksena. Siellä on vieläkin niitä pieniä Weslin kappeleita. Ja, ja, sitten taas William ja Catherine Booth, hän oli siinä metodistiliikkeessä. Mutta kun Jumala alkoi tehdä työtä heidän kautta, niin, niin, tuli tilanne, että hekin joutui lähtemään siitä vanhasta leilistä. Tuli tämmöinen vähän kipeäkin tilanne siinä kohtaa, mutta se johti tämän pelastusarmeijan syntymiseen. Ja tota, mähän tutkin Catherine Boothia ja ja sitten tota, oli hieno nähdä se yhteistyö tämän pariskunnan keskellä, miten he täydensi toisia upealla tavalla ja yhdessä teki näin huikean työn, että miljoonia ihmisiä lähetetään evankeliumia julistaa ympäri maailman aina tähän päivään asti. Sehän on kaikkialla maailmassa. Mm, kyllä. Joo, kyllä. Mikä, mikä tavallaan, jos ajattelee sitä, että mikä sitä tulta levitti ja, ja mikä siinä oli se Sellaisia olennaisia piirteitä siinä herätyksessä, joka jotka on, on, on pelastusarmeessa. He palas ihan siihen Jeesuksen palvelustyön ytimeen, Luukas 4.18, julistamaan köyhille ilosanomaa. He oli myöskin oikeudenmukaisuuden ääni siinä yhteiskunnassa. Se puuttui yhteiskunnallisiin epäoikeudenmukaisuuksiin ja vapautti naiset kaikkiin palvelustehtäviin. Kaiken sen aineellisen avun lisäksi se hengellinen sanoma oli todella vahva ja kirkas. Ja Catherine opettaa, että häiritsemättä nykytilaa ei voida parantaa tulevaisuutta. Ja vaino ja vastustus nähtiinkin suorastaan osoituksena siitä, että nyt on onnistuttu. Eli metodit oli ihan uudet, ennen näkemättömät ja ne loukkas monia uskonnollisia. Mm. Mutta se palo ja se tuli ja se vanha sanoma oli siinä tinkimättömänä. Mm. Ja Catherine puhuu paljon myös siitä, että, että sen sanoman pitää päästä koskettamaan meidän sydäntä ja meidän tunteita, että se ei voi jäädä vaan tänne pään tasolle. Ja hän todella teki sitä, hän matkusti ympäri maata ja hän julisti. Ja hän voitti niitä yläluokan ihmisiä, jotka vähän niin kuin halveksu pelastusarmeja, niin hän voitti niitä sitä puolelleensa sitten ja se oli aivan, aivan valtava se hänen elämän työ että, että ne hautajaiset oli ennen kaikki Lontoon sanomalehdet kirjoitti siitä ja liikenne pysähtyi koko kaupungissa hän pystyi koskettamaan se kansan sydäntä ja siinä tarvitaan jumala jumalan hmm. rakkaus onko onko sitten niin että, että sanotaan että edellinen herätys on, on, suurin este siellä seuraavalle herätykselle, että siinä tulee se sellainen, että kumpi tässä on korkeampi. Hyvin valitettavaa on se, että usein se menee näin. Ja onneksi on myös niitä ihmisiä, jotka on saaneet maistaa herätystä. Ja he on semmoisia tuoreita leilejä, mitä Jumala voi muokata. Ja he näkee sen, että Pyhä Henki luo uutta koko aika. Ja nyt tapahtuu jotakin uutta. Mutta sitten on aina niitä, jotka Jotenkin jumittuu niihin asemiin ja, ja tulee tämä tämmöinen ihmisen inhimillisyys ja ne omat valtapyrkimykset. Ja, ja Jumalan pitää toimia näin tässä meidän karsinassa. Onko siinä jotain sellaista, että uskonnollisuuden henki pikkuhiljaa rupeaa petonoimaan sitä, ä, sitä tuota herätystä Ja, ja tuota siihen tuleekin sellaisia elementtejä, että hmm. siitä se hengen tuli vähän hiipuu kyllä valitettavasti, että ihminen itse ottaa niin helpolla sen kontrollin ja tulee se semmoinen muotti ja ne traditiot ja perinteet. Ja me ei aina edes huomata, että meillä on niitä. Joo. Et pyhähenki pyhä henki haluaa todella johtaa ja herätyksestä pyhän hengen toiminta on niin kuin vaan intensified, moninkertaistunut ja, ja, ja kasvanut siitä, mitä pyhähenki yleensäkin tekee. Eli tuo synnin tunnon, herättää ihmiset ymmärtämään, että he tarvitsevat Jumalaa. Uskovat näkee, että heidän pitää tehdä parannusta. Ja, ja se odotus, että Jumala on niin paljon suurempi, hän voi tehdä niin paljon enemmän. Ja aina tapahtuu niitä yliluonnollisia ihmeitä herätyksen keskellä. Ja se, että kun me annettaisiin vain Jumalan toimia niin kuin hän haluaa, niin se ei mitään rajaa, että olisi todella mielenkiintoista tämä seurakuntaelämä. Tässä on oikeastaan hyvin tärkeän asian, että annetaan Jumalan toimia niin kuin hän haluaa. Mm. Eli kun ihminen on aina jossain määrin kapinassa Jumalavasta. Mm. Mm. Avaatko tätä, miksi ihminen on kapinassa Jumala vastaan? Meissä kaikissa on se semmoinen oma tekeminen ja me hirveän helposti tuodaan niin kuin työpaikolta malleja seurakuntaan. Ja, ja Poimitaan niin ideoita, meillä on niitä omia ideoita, miten tämä pitäisi tehdä. Se meidän ihmille järki ja, ja meidän ihmisajatukset. Mutta kun Jumalan hulluus on suurempi kuin ihmisten viisaus, niin, niin Pyhä Henki haluaa niin ylittää tämän meidän tason. Joo. Kuinka suuri hän on, kuinka hän voi tyhjästä luoda tämän kaiken? Niin. Kun me annettaisiin hänelle se tila, Kyllä. niin oikeasti tämä olisi todella mielenkiintoista. Joo, se on se epäuskon henkivalta, sehän on se. Voisiko sanoa, että se on se suurin synti, että ihminen antaa sille viholliselle valtaa. Niin. Mutta miten ihminen voi pysyä äh, uskossa sillä tavalla, että siihen ei tule se vihollinen? Se oma niin, suhde ja se lihan mieli pääsee vaikuttamaan. Niin, täyttyä hengellä uudelleen ja uudelleen. Ja, ja niin kuin seurakunnissakin, niin annettaisiin vielä enemmän tilaa niin kuin sille, sille Jumalan kohtaamiselle ja voitaisiin viipyä siinä ylistyksessä ja, ja harjaantua siinä Jumalan äänen kuulemisessa ja, ja rohkaista niitä ihmisten lahjoja. Jos ajattelisi seurakuntaa, niin siellä on kaikenikäisiä. Ja, ja juuri ehkä sitten ne varttuneemmat saattaa olla semmoisia, että niillä on jotakin asiaa, jota, jota ne vaalii. Ja jos sitä loukataan tavallaan, niin siitä tulee sellaista ajatusta, että ei olekaan hyvä. No kyllä, siitä on ihan kyllä kokemusta, että joskus hyvän hyvyyttä haluaa niinku tuoda siihen jonkun murusen, mitä on kokenut, että jakaa. Ja huomaakin, että nyt mä astuinkin jonkun varpaille vahingossa, että hups, hei meillä on näitä omia tällaisia rakenteita, mitkä Joo. ei ole aina kirjoitettu ylös, vaan ne vaan on jossain siellä piilossa. Siinä oli tässä jossain vaiheessa jo käyty sen enempää läpi, mutta se on aika monessa seurakunta seurakunnassa pääsee kohtaisin siellä näitä käytännön tilanteita ja, ja, sitä, niin mitä sulle jäi niistä reissuista tai siitä elämänvaiheesta niin kuin sanottavaa nyt? Voi paljon sanottavaa. 13 vuotta mä olin niin kuin neljässä eri seurakunnassa työyhteydessä ja olen tehnyt ihan kaikkea laidasta laitaan. Ja tilanteet on todella monenlaisia. On paljon innostavia, ihania muistoja, mutta sitten on myöskin paljon pettymystä ja, ja monia turhauttavia tilanteita, että kaikkea. Että näkee sen, että toinen hmm. niin henkivalta aina, aina yrittää hajottaa jotakin hyvin käyntiin lähtynyttä seurakuntaakin. No joo, sitäkin on ikävä kyllä nähty. Mitkä ovat tai mitä sulla on, kuitenkin tutkinut tätä paljon ja on näissä seurakunnassa, niin on sellaisia avainasioita, mistä, mitä kannattaisi vaalia, että se hyvä hengellinen taso seurakunnassa voisi säilyä. Se on vaikea kysymys, ei sen kukaan pysty niin. ihminen vastaamaan, mutta mitä sä sanoisit? Kyllä se on hyvin pitkälle johdon kysymys. Ja Mä oon paljon miettinyt tätä seurakuntien johtorakennetta täällä Suomessa. Ja musta tuntuu, että me menee välillä vähän niin kuin uusi liitto ja vanha liittokin sekaisin. Ja hyvin paljon me valitaan ihmisiä niin kuin inhimillisten tekijöiden perusteella näihin johtotehtäviin. Niin kuin ihminen valitsee. Me katsotaan juuri sitä ulkonaista mutta kun sana sanoo, että me emme tunne ketään lihan mukaan, vaan meidän pitäisi nähdä syvemmälle. Joo. Ja sen takia Jeesus rukoili koko yön, kun hän valitsi opetuslapsia. Hänen täytyy rukoilla koko yön, vaikka hän on Jumalan poika. Mm. Kaikki viisaus. Hän neuvotteli isän kanssa silti, hän erotti aika ennen kuin hän valitsi ne ihmiset. Se oli niin strateginen paikka, että siinä oli ne oikeat ihmiset, että ne pystyivät viemään tämän mission loppuun. Ja tämä on nyt seurakuntien johdossa juttu. Että todella... Jumalan pitäisi saada valita ne ihmiset. Ja mä itse toivoisin näkeväni niin nää Efesolaiskirja 4.11.5 Seurakunnissa oli apostolit, profeetat, evankelistat, vaimennet, opettajat. Ja lahjoihin perustuvan palvelutyön. Missä todellakin etittäis herraa. Että se johdon tärkein tehtävä olisi etsiä herraa. Aivan. Kun nyt monesti on semmoista, että niin kuin vanhimmisto ehkä on ollut siellä ties kuinka kauan. Ja sitten ne laittaa vaan kuormaa, että juokse lujempaa sille työntekijälle ja pastorille, että juokse kovempaa, juokse kovempaa, teet toi ja tee tää. Ja kuitenkin sen ensimmäinen tehtävä olisi olla siinä herranneuvottelussa. Mm. Ja jos ei se pysty olemaan siinä herranneuvottelussa, niin mistä se ammentaa? Mm. Ja silloin se koko seurakunta ei voi kuulla sen pään ääntä. Mm. Niin, niin tämä johto on, on niinku aivan strateginen. Mua tietyllä tavalla harmittaa, kun mä näen, että on paljon ihania, Ihmisiä seurakunnassa. Sillä olisi paljon lahjoja, paljon annettavaa. Mutta joku torppaa jossain kohtaa sen, sen pyhän hengen työn. Ja sitten myöskin se, että näiden viiden palvelusviran tehtävä olisi tehdä pyhät valmiiksi palveluksen työhön. Eli löytää ne lahjat, mitä siellä on. Nostaa ihmiset mm. sieltä, rohkaista ihmiset palvelemaan, eikä itse yrittää tehdä sitä. Ja tätä mä oon nähnyt todella vähän Suomessa. Ja, ja sitten joskus on huomannut, että kun mä oon yrittänyt sitä tehdä, eli mä oon nähnyt ihmisissä potentiaalia, mä oon yrittänyt nostaa niitä, niin se nähäänkin niinku heikkoutena. Että ai jaa, että sä et osaakaan itse tehdä. No ei tässä nyt ehkä ollut ihan siitäkään kysymys, vaan siitä, että mä haluaisin antaa näille ihmisille mahdollisuuden Kokeilla. Onko jossakin kotiseurakunnassa tavoiteltu jotain tätä, koska siellä tällainen vapausaste ei ole, on suurempi, että siellä ei siellä ole tällaista kontrolloivaa johtoa. Mutta onko sinulla sellaista mitään havaintoa kotiseurakunnasta? No ainakin siellä paremmin pystyy toteuttaa sitä, että jos kutetutte yhteen, niin jokaisella on jotain annettavaa. Eli se on hirveän luonnollista, että siellä pystyy harjoituttamaan niitä lahjoja. Sen takia on tärkeää, että meillä on, jos meillä on iso seurakunta, niin meillä on ainakin pieniä ryhmiä, soluja, mitä ne onkaan, kaikenlaisia kasvuryhmiä tai sitten kotiseurakuntia. Että se on tosi tärkeää, että meillä on niitä ihmisiä, joiden kanssa me voidaan jakaa meidän elämää aidosti. Olla sellaisia kuin me ollaan ja, me voidaan mennä kaikki ne tarpeenemme sinne ja ja olisiko, olisiko hyvin tärkeää myöskin tuoda näitä Herran tekoja, yliluonnollisia ihmeitä, mitä Jumala tekee joka päivä, rajattomasti tekee, ja niitä syntyy koko ajan. Ja, ja se, se on mon, monelle semmoiselle, joka näkee, että okei, okay, ennen tuo olisi okei, okay, nyt se ei ole enää. Jotakinhan se on tapahtunut, tai elämän elämäntavassa tapahtunut täyskäännös. Ja niin niin tuota, eikö näitä pitäisi, näitä Herran tekoja? tuoda paljon enemmän seurakunnassa. Kyllä, ehdottomasti. Ja itse asiassa Jumalan sana käskee meitä niin oikein muistelemaan niitä, julistamaan niitä, kertomaan niitä, koska siinä on aina se voima, että, että se voi synnyttää uskoa toiselle. Eikö, eikö, siellä vanhan liiton puolella äh, viitata usein siihen, että minä johdatin teitä orjuudesta, äh, sieltä Egyptin orjuudesta, toin tänne. Äh, se on hyvin vahvasti esillä. Kuka ohjas tai johdatti, minä, Jumala johdattaa. Eli, eli vaikka siitä on hyvin pitkä aika, niin, niin se on tänä päivänä se on vielä, siinä on myös voima. Kyllä, kyllä. Pilvenpatsas ja tulenpatsas oli aina siellä mukana. Joo, joo. Kuule, niin Krista, tämä. nyt on viimeinen kaksi minuuttia ja nyt kerron, mitä pyöhenkin sanottavaksi antaa. Ole hyvä. Rakkaat ihmiset... Jumala on suuri. Hän on hyvä. Hän on täydellinen rakkaus. Ei tyydytä siihen, mitä me ollaan nähty, vaan janotaan enemmän, etsitään enemmän, kaivataan enemmän hänen läsnäoloa. Ja jotenkin ihan kipuna Suomen seurakunnille tehdään tilaa pyhälle hengelle. Annetaan tilaa. Ja Jumala haluaa tehdä niin paljon enemmän meidän keskellä. Vain hän kykenee vastaamaan meidän kaikkien tarpeisiin. Vain hän kykenee parantamaan ja kääntämään mahdottomat tilanteet voitoksen nimensä kunniaksi. Vain hän pystyy parantamaan tämän koko maan. Joo, kyllä se on näin, että me ollaan kuuliaisia Jumalan sanalle ja Pyhälle Hengelle ja Pyhän hengen läsnäololle. Koska niin kuin Johanneksessa sanotaan, kun pyhä Henki tulee, hän opettaa teille kaikki. Hän opettaa, ei ole mitään jota hän, mitään tärkeää, mitä hän ei opeta. Eli Jumalan sanasta löytyy, kun pyhähenki avaa meille sitä. kuvaa vaan viipymme siellä kansien välissä ja, ja annetaan pyhähenken avata meiltä oikeita paikkoja. Kyllä. Kiitos äh, Krista tästä näistä kahdesta ohjelmasta ja, ja, ja uskon näin, että näille eväille, mitä sä oot tässä ohjelmassakin tuonut esiin, ne ovat tärkeitä tässä, kun odotamme Suomeen herätystä. Kyllä, niin odotetaan. Jumatko Herra sinun <laughs> Perheesi, aviomiesi kanssa yhteistä elämää. Kiitos. Kiitos. Hyvä TV7-katsoja, olet juuri katsonut Herätysliikennettä ohjelman. Itseäni rohkaisee ja ilahduttaa, kun saan kuulla erilaiselta vieralta siitä, mitä Jumala on heidän elämässään tehnyt. Jos koet tämän sarjan itsellesi myöskin iloa antavaksi, niin lähdet tukemaan näiden ohjelmien tuottamista. Voit soittaa numeroon 06 00 02 030. Puolen hinta on vajaa 13 euroa. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 9564. Kiitos lahjastasi.